Tervehdys! Se on Top Gunin aika. Elikkä Top Gun on amerikkalainen toimintaelokuva vuodelta 1986. Sen ohjasi semmonen äijä kuin Tony Scott ja sen tuotti semmoset äijä kuin Jerry Bruckheimer ja Don Simpson, joo. Ja tässä näytteli semmonen varsin tuntematon sälli, tai ainakin nykyään tosi tuntematon sälli kuin Tom Cruise, joo. Top Gunia varmasti pidetään yhtenä 80-luvun niin kuin tärkeimmistä tämmöisen popkulttuuri-elokuvista. Tässä elokuvassa Tom Cruise näyttelee semmoista äijää kuin Maverick, eli oliko se Pete Mitchell sen oikea nimi, mutta Maverick on sen kutsuma nimi, koska tämä mies on laivastossa töissä, eli hän lentää hävittäjälentäjä ja se filmi alkaa varsin vauhdikkaalla lentokohtauksella Intian valtamerellä, että siellä sitten tapahtuu vaaratilanne ja Tom Cruise tekee hurjan tempun ja tästä sitten suivaantuneena tämä kapteeni ottaa miehet puhutteluun Tom Cruisein, eli tämän Maverickin ja sitten hänen wingmaninsa Goosein puhutteluun ja ilmoittaa sitten, että perskalle sentään jätkät, te ootte rämäpäitä, mutta teille on pesti tuolla Top Gunissa. Eli Top Gun on sitten tämmönen amerikkalaisten hävittäjälentäjien tämmönen koulutusalue sitten jossain keskellä USAta. Sinnehän sitten Tom Cruise menee sitten, ei siis kouluttajaksi, vaan menee kouluttautumaan, että hänestä tulee best of the best hävittäjälentäjistä. Sitten tapahtuu tämmönen draaman kaareen kuuluva tämmönen murheellinen tapahtuma ja Tom Cruise menettää lentohalunsa ja hän on törmännyt tätä ennen sitten tämmöiseen kuumaan muijaan, jota näyttelee Kelly McGillis. Eli se on tämmönen Rand Corporationin joku tämmönen analysoija, tiedätkö, että se on analysoimassa, tiedätkö, lentäjien kuntoa, mutta tämä ei auta kauheasti, koska Tom Cruise, Maverick, menettää lentohalunsa sitten erään onnettomuuden seurauksena. Ja sitten siihen tulee tämmönen pieni itsetutkiskelun paikka, mutta lopulta sitten Maverick ottaa itseään niskasta kiinni ja palaa sitten lentohommiin. Ja kuinka ollakaan, juuri kun nämä kuumat kundit valmistuvat täältä lentokoulusta, niin sitten käykin käsky, että siellä on sitten joku tämmönen sotatilanne päällä ja jäbät lähtee sitten soitellen sotaan lentämään näitä massiivisia sotakoneita, kalliita laitteita. Ja siinähän tulee sitten hurja tämmönen loppukaahauskohta. Muita tyyppejä täällä koulussa on tietysti Val Kilmer, joka näyttelee Iceman-nimistä jätkää. Ja sitten siellä on se kaveri justiin se Goose, niin Anthony Edwards näyttelee sitä. Sitten kouluttajana siellä löytyy sitten kukapa muukaan kuin Michael fucking Ironside, eli tuttu jätkä muun muassa Total Recallista ja miljoonasta muusta action-leffasta kyllä, mutta tässä kohtaa se ei olekaan mikään varsinainen pahis, vaan se onkin ihan hyvä jätkä siellä, sitten yrittää saada jätkät ruotuun. Sitten tietysti Tom Skerritt näyttelee sitten tätä kapparia täällä Top Gunissa, ja hän tarjoaa näitä elämän viisauksia, koska totta kai Tom Skerritt on lentänyt Maverickin äijän kanssa Vietnamin sodassa. Sitten mä rupesin miettimään, että kuinkahan paljon oikeasti oli dogfightteja, niin kuin hävittäjä vastaan hävittäjä Vietnam-sodassa. En mä ainakaan kuullut, että se mikä hävittäjien sota varsinaisesti olisi ollut kyllä, mutta en nyt lähde tästä historiallista faktasta filmintekijöiden kanssa kiistelemään, koska tää on todellakin taattua tämmöistä erittäin realistista elokuvakerrontaa muissakin osa-alueissa. Sitten Goosein vaimena nähdään Meg Ryan, sitten todella pienessä osassa vilahtaa myös Tim Robbins, eli paljon tämmöisiä aloittavia tähtejä. Ja siis Tom Cruise hän oli kyllä tehnyt itselleen nimeensä tähän mennessä kyllä ja oli nouseva tähti, mutta kyllä täytyy sanoa, että siis tämä oli se elokuva, joka lopullisesti kyllä niin kuin sementoi Tom Cruisen niin kuin statuksen niin kuin filmitähtenä, eli siis tämä oli hirveä menestys. Olikohan se nyt sitten sen vuoden sitten tuottoisin elokuva ja varmaan vielä varmaan koko 80-luvun yksi niin kuin menestyksekkäimpiä elokuvia. Siis tyypit kävi hulluna katsomaan tätä. Ja se on ehkä, siis sinänsä niin kuin, tätä ei voi sanoa, että tämä on niin kuin pistetty niin kuin juonen piikkiin, koska tämä on hyvin köykäinen kyllä juoneltaan ja muutenkin tämä on niin suunniteltu tällainen niin kuin beat by beat sillä tavalla, että tää on niin kuin nimenomaan tämmönen isoja yleisöjä kosiskeleva elokuva. Tässä asioita tapahtuu juuri oikealla hetkellä, juuri niin kuin se draaman kaaressa pitää mennä. No, mikä tästä sitten tekee sitten
semmoisen suositun. Siis vittu, mun täytyy sanoa, että siis tää iso osa tästä menee Tony Scottille. Siis helvetin sentään tää elokuva näyttää ja kuulostaa aivan törkeä hyvältä. Siis nämä on täysin uniikkeja siihen aikaan nämä lentokohtaukset, mitä ne kuvas. Eli siinä on yhdistelty pianoismalleja ja sitten oikeita hävittäjäkuvaa. Juman kautta ne pääsi johonkin semmoisille niin kuin, lentotukialuksille ihan oikeasti kuvaan saakeli näitä oikeita hävittäjiä. Siis tää oli iso juttu siihen aikaan. Ei kauhean usein ei tehty niin kuin tämmöistä yhteistyötä Yhdysvaltain armeijan Hollywoodin kanssa sitten, että tää oli niin kuin, siis uraa uurtava tässäkin yhteistyötä. Oli niitä totta kai aikaisemmin ollut, mutta niin kuin ehkä tässä kontekstissa, tällä näin viihteellisessä elokuvassa, niin ei välttämättä ehkä oltu totuttu näkemään tämmöistä yhteistyötä sitten Yhdysvaltain armeijan kanssa. Tällä ei ole mun mielestä, siis ei ole kauhean niin kuin nostalgista niin kuin vaikutusta meikäläiseen, että siis mä en muista, koska mä näin tän, että mä oon varmaan nähnyt sen joskus telkkarista ja ollut sellainen, okei, se oli vähän tämmönen, ei tää nyt niin kauhean kiinnostava, koska ei tässä ollut mitään kunnon mäiske niin kuin räjäytyskohtauksia eikä mikään, että tässä nämä jätkät vaan nokitteli toisiaan. Tää itse asiassa on vähän niin kuin urheiluelokuva sitten. Mutta tää on kyllä semmonen leffa, mikä on kasvanut kyllä meikäläiseen sitten näissä vuosien varrella, että mulla oli se Blu-ray, ja tässä mulla on tää 4K Ultra HD, ja kyllä tää joka kerta kun mä sitä nykyään katselen, niin on semmonen kyllä niin kuin oikein viihdyttävä elokuva. Että näen kyllä mikä se syy on tässä, että miksi tää on niin suuressa maineessa. Eli visuaalisesti huikea Tony Scottin kuvaus, siis kuinka se käyttää näitä niin kuin leikkausta ja kuvakulmia ja siis näitä tämmöisiä liukuvärejä, mikä on tää oikeastaan joku Tony Scottin niin tämmönen signature-juttu. Eli kuten veljensä Ridley Scott, niin hänellä on visuaalista silmää, mutta mun mielestä Tony Scott osaa tehdä tämän tämmöisen, että kuvat näyttää, niin kuin, että aina kaikki olisi kuvattu niin kuin joko auringon noustessa tai auringon laskiessa. Vähän hankala selittää, mutta kyllä se tulee varmaan selväksi, kun katselet tämän elokuvan. Itse asiassa käytti samaa tyyliä sitten myös Beverly Hills Cop 2, joka vissiin taisi olla hänen seuraava elokuva. Ja sitten tietysti ehkä Michael Baykin on sitten vähän niin kuin kopioinut saman tyylin, ainakin Bad Boys-elokuvia, että siinäkin muistan nähneeni tästä liukuväriä ja lukemattomat muut Hollywood-elokuvat on ottanut sitten. Ja plus sitten, paitsi että tämä näyttää satana hyvältä, niin siis sakeli sentään tässä on hyviä vittu hittibiisejä, jumalan kautta. Siis en edes tiennyt, mutta sakeli, siis toi Giorgio Moroder on säveltänyt, tai ehkä mä tiesin, mutta oon unohtanut, mutta nyt kun kattelin tätä dokumentteja, että ai niin, vittu, taas Giorgio Moroderin biisi. Eli Giorgio Moroder on säveltänyt ton Take My Breath Away, Take My Breath Away, jonka sitten tulkitsee tämä Berlinkö se oli se bändi, mikä sen sitten tulkitsee. Ja sitten myös Danger Zone sitten, mikä on ehkä tää signature-biisi ja ihan saakelin kova biisi, mikä myös sitten jatko-osassakin soi sitten. Ja sitten siitä puhumattakaan Harold Faltermeyer. Vittu, sitä en tiennyt kanssa, että siis Harold Faltermeyer, joka on tehnyt muun muassa Fletchiin ja Beverly Hills Copin biisit, niin se on ollut itse asiassa Giorgio Moroderin siis tämmönen joku teknikko, ja sitten se on ollut sieltä, että hei joo, mä osaan kanssa tehdä musiikkia tällä, vittu check it out, vittu mulla on Top Gun teemme jo valmiiksi, vittu pistä soimaan, okei, anna tulla saatana. No sitten oli pistä vittu siinä saatana, ja sitten pistänyt soimaan, ja se on se biisi, mikä tässä on se aivan mahtava anthem. Kyllä mun täytyy sanoa, että näillä musikaalisesti tää on kyllä erittäin muistettava elokuva ja visuaalisesti erittäin muistettava elokuva ja se mitä se edustaa siis amerikkalaista militarismin ylistystä kuitenkin. No en mä tiedä, ei tää nyt varsinainen militaristinen elokuva ole siinä mielessä, ei tää kyllä kauheasti korosta tätä sota-aspektia tässä ja se on hyvin taka-alalla tässä. Siis tässä vaan periaatteessa fetisoidaan, onko se sana, fetisoidaan näitä tämmöisiä sotakoneita kyllä ja sitten näitä komeita kundeja, jotka lentävät näillä koneilla. Ja onhan tässä kyllä siis semmoista kasari cheesea, justiin miten nämä musiikit tulee, kuinka ne soi ja kuinka tulee monta asiaa. Sitten tietysti
Tää just Val Kilmerin ja Tom Cruisen välinen nokittelu siinä, ja sitten tietysti kun ne lyö kättä päälle ja you can be my wingman anytime. Se oikeasti on piste iin päälle tämän elokuvan ei niin hienovaraisesti piilotetun homoerotiikan päälle sitten. Eli tässähän tämä kuuluisa myös tämä lentopallokohtaus, minkä varmasti kaikki muistavat, jotka on nähnyt. Kyllä. Hieno filmi! Kyllä mä annan 4 tähteä. Ei, siis, vaikkei nyt on nostalginen filmi mulle, mutta aina se viihdyttää kyllä. Ja nimenomaan näistä, ei niinkään tarinallisesti, mutta näistä niin kuin visuaalisesta ja audaalisista seikoista, niin tää on aina semmonen, mikä palkitsee jokaisen katselukerran. Kyllä. Tässähän mulla on sitten Top Gun, Paramountin tosi tämmönen simppeli julkaisu, siis ihan peruskeississä tässä tää 4K Ultra HD, eli meillä on tässä Scandi-levy, jonka ostin CD-onista, ja tätä saa muistaakseni ihan, kannattaa ehkä odottaa näitä alennuksia, mitä siellä aina on, niin saa sitten varmaan sillä niinku 110 eurolla tai 5-60 tarjouksella. Mutta niin kuin, kyllä, se on siinä. Scandi-levy näyttää tosiaan tällaiselle, ja siellä on meillä 2 levyä, todella tylsä musta 4K Ultra HD, ja sitten meillä on sininen tämä Blu-ray-levy. Tää kuvattiin totta kai 35-millisellä filmillä, ja jotain ne puhuu siinä dokumentissa, että nämä lentokuvat olisi kuvattu sitten jollain super 35-millisellä. Mä en oikein ole niin tekninen henkilö, että tietäisin mitä eroa näillä 2 erilaisella filmiformaatilla on. Tämä on visuaalisesti upea elokuva. Mähän on esimerkiksi Raw Dealia en kauheasti kehonnut, koska se ei ole visuaalisesti kauhean niin kuin mielenkiintoinen elokuva. Mutta Top Gunilla ei ole todellakaan sitä ongelmaa. Tämä on visuaalisesti erittäin mielenkiintoinen. Ja kyllä, tämä on ilman muuta se versio, jonka sinä haluat nähdä tästä, tämä 4K Ultra HD, nimenomaan levyllä. Älä katso mistään suoratoista paskapalvelusta, vaan katso se nimenomaan levyltä, koska tässä oli erittäin korkea bitrate, mitä mä nyt katsoin siinä. Jos en nyt ihan väärin muista, se huiteli siinä niin kuin lähemmäs 80 megatavua sekunnissa kyllä, kuten tämmöisen elokuvan kuuluukin, siis näissä vauhdikkaissa toimintakohtauksissa, ehkä jo paljon enemmänkin sitten näissä tietyissä kuvissa, mikä vaatii paljon liikettä ja tällä. Siis joka paikassa muuten tässä elokuvassa kaikki on helvetin hikisiä, mutta se näyttää just helvetin hyvältä näissä 4K-otoksissa, koska se on niin tarkka. Naaman uurteet kaikki ja hikipisärät tulee erittäin hyvin sieltä niin kuin edukseen, mutta siis olin selittämässä siitä kohtauksesta, että kun ne on siellä Saakelin komentokeskuksella, niin siellä oli muutama kuva, mikä oli selvästi sellainen epäskarveja, että kun se tapahtuu paljon, niin se ei varmaan fokuspulleri ole pysynyt sitä mukana. Tämä on ihan aika yleistäkin tämän ajan elokuvissa, mutta tietenkään nykyään sitä ongelmaa ei ole, koska ne pystyy digitaalisesti kuvaan se, ja se varmasti on niin hyvin se automatiikka menee, että ei siellä tarvitse enää olla niin valpasta fokuspulleria sitten siellä. Tai sitten ne suunnittelee paremmin. En mä tiedä. Mutta pointti on siinä, siis vittu, tää on aivan top notch tämän ajan elokuvasta. Siis mä en tiedä, miten tää näyttäisi paremmalta. No, lentokohtauksessa sitten nehän erikseen joutui riggaamaan. Siis saakeli, jos nyt vertaa Top Gun Maverickiin, mikä kuvattiin sitten 30 vuotta myöhemmin, niin siinähän niillä oli etuna se, että ne käytti digitaalisia kameroita, jotka oli hieman kevyempiä kuin nämä filmikamerat, mutta siis tässä oli oikeasti tekemisen makua tässä, että ne joutui mounttaan niihin hävittäjiin se filmikamerat. Ja kuuleman mukaan, mitä siinä making office sanottiin, niin siis tässä on niinku about kaikki käyttökelpoiset kuvat, mitä ne kuvasi niissä lentohommissa, niin pistetty tähän elokuvaan, että se oli Paramountilta joku äijä soittanut, että hei vittu, me tehdään Top Gun 2, että pistäkää meille riili siitä kaikesta näistä matskuista, mitä te ette käyttänyt, niin hei dude, me käytettiin oikeasti tässä elokuvassa, me käytettiin ihan joka sekunti, että niin vittu tuu itse kattoo, jos et usko satanan paviaanin perse. Sitten sä voi vittu mä tuun kattoo, ja se meni kattoo ja oikeasti okei vittu, te olette oikeassa, saatan, ette kusettanut, ei tässä ole mitään käytteistä, mitä ei ole jo ollut filmissä. En mä ainakaan huomannut taas jotenkin DNR:llä korjattu, koska niin kuin, en mä usko, että tätä tarvii korjata, koska tää on niin hyvin aikanaan tehty kyllä visuaalisesti, että niin kuin siinä mielessä ei ole mitään moitittavaa kuvan laadusta tästä, että 5/5 kyllä, annan sille ihan anytime. Ja ääniraitana meillä on tässä Dolby Atmos. Suppari mörisee juuri oikealla tavalla, sitten surroundia on käytetty juuri oikealla tavalla. Mä en usko, että sitä ihan kauheasti on niinku mehusteltu, tai siis tiedän, että ei siinä kauheasti mehusteltu siinä monikanava äänellä, siis sillä lailla, että olisi tuotu
niinku uusia elementtejä siihen, vaan koska tämä on aikanaan tehty jo siis niinku tällainen surround äänillä. Ja sen kyllä huomaa sitä, siis kun elokuva on suunniteltu sitä varten niin kuin surroundia. Tässä siis heti alussa tulee semmoinen niin kuin hieno tilantunne siinä, kun ne on siellä lentotukialuksessa, ja siitä se vasta lähtee. Ja sitten kun lennätään ilmaan, niin kyllä siellä koneet, isot massiiviset koneet jyskyttelevät siihen malliin, että vittu, ei voi muuta sanoa. Siis että niinku, siihen malliin, että niinku, kyllä siinä tekee mieli vispata nakkia. Tällä lailla käy, kun kattelee tätä. Siis 5/5 audiovisuaalisesti kyllä, ehdottomasti. Ja sitten extrat vielä, eli meillähän on tässä 4K-levy ja Blu-ray-levy täällä sisällä, ja tässä oli uutena ekstrana tässä verrattuna aikaisempaan Blu-ray-versioon, niin tässä on Legacy of Top Gun. Se oli semmonen, koska se oli joku 10 minuutin tämmönen puffi, ja enimmäkseen niin ne puffaa sitä, tiedätkö, uutta tulevaa elokuvaa siinä. Paljon paremmat ekstrat on nämä Legacy-ekstrat, eli mitkä oli sitten ollut tässä. Oli tässä vanhassa Blu-rayssa ja varmaankin sitten siinä DVD Special Editionissa, joka julkaistiin joskus 2000-luvun puolivälissä siinä 2005-2006 huitteilla. Eli tässä on Danger Zone, The Making of Top Gun, 6-osainen dokumentaaria. Voi pojat, siinä onkin kyllä paljon infoa, kyllä Top Gun-elokuvan tekemistä. Siinä on niin vitusti infoa, että niinku up the ass info, eli se kestää, onko se joku vähän reilu 150 minuuttia, että yli 2,5 tuntia tämä dokumentti. Ja siinä on ihan joka aspektista, ihan lähtien siis kuinka ne miettii sitä tarinaa ja kuinka ne etti ne tekijät, etti Tony Scottin, kuinka Tony Scotti tuli siihen, kuinka Tom Cruise tuli sille. Siis mun mielestä tämä on niin kuin parhaimman tyylinen extra. Tämä on justilta aikakaudelta niin kuin DVD-extra-featureiden kulta-aikaa, silloin kun ne oli oikeasti iso semmoinen, tiedätkö, markkinointipiste, sillä että okei, meillä tulee Special Edition, siinä on pitkä dokumentti, ja siis se oli niin kuin se, että miksi jengi meni ostamaan sitten mahdollisesti uuden julkaisun kyseistä leffasta. Eli kaikkien tekijöiden haastattu. Tässä on Tom Cruise, Michael Ironside, Jerry Bruckheimer ja Tony Scotti haastattelut. Osahan näistä on jo kuollut sitten. Ja myös Giorgio Moroderin haastatteluja ja sitten näiden muiden bändien haastatteluja ja sitten leikkaajien, kuvaajien haastattelua ja näin. Siis niin on tosi kattava setti. Ja siis sitten meillä on kyllä myös kommentaari Filmmakers and Naval Experts. En kuunnellut kommenttiraitaa. Sitten on Tom Cruisen haastatteluja ja sitten tämmöisiä multi-angle storyboardseja, en katsellut näitä. Ja sitten Best of the Best Inside the Real Top Gun, eli tämmöinen dokumentti sitten tästä oikeasta Top Gun koulutuksesta. Ja sitten tietysti Behind the Scenes feature, että mikä on sitten vähän niin kuin sen aikaista, semmoinen niin kuin markkinointipuffi sitten. Ja sitten oli Survival Training Feature, eli missä vähän niin kuin seurataan sen, kun ne joutui käymään vähän siis niin kuin harjoittelemaan tätä kuvauksia varten sitten. Erittäin kattavat ekstrat, ja nimenomaan mä puhun nyt näistä Legacy-ekstroista, en niinkään näistä uudesta. Näissä oli vähän tämmöistä, niin kuin, vähän niin kuin puffin makuati sitten näissä uusissa ekstroissa sitten. Mutta kuitenkin, jos tämän saat siihen alle 10 hintaan, niin tää on erittäin kannattava ostos kyllä. Jos olet siis yksinkertaisesti tykkäät tästä elokuvasta ja tykkäät 80-luvun elokuvasta, ja vaikka et tykkäiskään tästä elokuvasta, mutta tykkäät yleensä 80-luvun elokuvasta, niin kyllä tää melkein sun filmihyllyyn kuuluu kyllä, ei sitä mihinkään pääse. Siis ihan ilman muuta, niin kuin, siis mä sanon sitä kyllä julkaisuna, no, sanotaan 4,5/5, koska tässä ei ollut mitään kauhean hyviä uusia ekstroja, mutta Dolby Atmos, Dolby Vision 4K-kuvaneen, siis top notch ja niistä osilta, mutta otetaan nyt puolikas tästä varovaisesti pois sitten, koska ehkä tohon osastoon olisi voinut vähän paremmin panostaa, mutta ne on kyllä siitä tunnettuja, että ne ei kyllä kauheasti panosta. Mutta toisaalta kun ajattelee sitten sitäkin, että kuinka paljon ekstroja sä pystyt yhdestä elokuvasta tekemään, että eiköhän tää 2,5 tunnin
tämä dokumentti, niin eiköhän tämä ole aika kattava kyllä. Siis, ja niin onkin, että sekin on se, että niin joku raja jossain vaiheessa tulee vastaan, että ei yksinkertaisesti löydy enää sanottavaa mistään elokuvasta. Joten muutetaan julkaisun arvosanaksi 5/5, eli itse filmi 4/5 ja julkaisu kuvanlaadulla ja äänenlaadulla ja extralla 5/5. Oi. Elikkäs tämä elokuva sai ensi-iltansa viime vuonna, eli 2022. Ja tämähän lykättiin pari vuotta sitten ton erään sairauden takia, mikä täällä riehui sitten ympäri maailmaa semmoinen COVID-niminen vitsaus sitten, niin se vähän niin kuin vei tämän Thunderia, mutta niin kuin hyvä ehkä siinä mielessä, että tätä lykättiin, että ne sai sitten ehkä enemmän aikaa sitten viimeistellä sitä ja tällä. Mutta siis viime keväänä tämä tuli elokuvateattereihin ja itse asiassa oli sama päivä, kun vedettiin Japen kanssa Mies ja alaston ase yhteiskatselua, oliko se vappuna tai jotain, niin meni heti siitä sen jälkeen sitten leffoihin, kun kaveri soitti, että hei nyt olisi riippua, mä oon selvää, minä tuun. Kävin katsoon ja todella paljon kyllä nautin tästä elokuvasta silloin elokuvateatterissa. Ja se oli näitä hetkiä, kun oikein niin kun oli yllättynyt sillä, että wow, että nyt oli hyvä leffa, että nyt tunnen itseni viihdytetyksi. Eli tämähän elokuva jatkaa siitä, että Pete Mitchell, a.k.a. Maverick, on sitten tämmönen testilentäjä. Se on jossain Nevadan autiomassa salaisessa Amerikan armeijan beississä sitten testailee tämmöistä yliäänikonetta. Ja siinä käykin sitten sillä vaarallinen tilanne. Sen johdosta sitten toi Ed Harris, joka näyttelee tämän beissin komentajaa, sitten sanoo, että nyt lähdet vittuun täältä ja menet takaisin Top Guniin. Siinä koulutuskeskukseen, eli siellä on semmoinen salainen tehtävä on tulossa ja sua tarvitaan sinne niinku kouluttamaan näitä nuoria kloppeja. Eli siinä about onkin juoni sellainen tällainen pähkinän kuoressa, eli Tom Cruise menee kouluttaa niitä tyyppejä sinne, koska on semmoinen tehtävä, jossa pitäisi niin kuin hävittäjälentäjän olla tarpeeksi hyviä lentää semmoista kanjonia pitkin ja sitten pudottaa pommi niin kuin semmoiseen pieneen räppänään, mikä on sanottu laakson keskellä ja sitten paeta sieltä ja 5. sukupolven hävittäjät sitten on heidän kintereillään. Ne joutuu jos lentää sitten näillä vanhoilla ja jotenkin mä en usko yhtään tätä tehtävän logiikkaa tässä, että okei, siis sen takia ne joutuu lentämään kanjonissa, koska siellä on ilmatorjuntapattereita siellä kanjonin reunoilla, ja sitä ennen lähettää Tomahawk-ohjuksia, niin kuin tuhoon vihollisen lentokentät. Miksei ne lähetä Tomahawk-ohjuksia tuhoon niitä ilmatorjuntapattereita, ja tämän jälkeen ne ei välttämättä tarvitsisi hävittäjiä muuta kuin siis niin kuin, ehkä niin kuin eskorttaa B-52-pommikonetta, mikä voisi ihan rauhassa lentää siitä sen jälkeen, kun nämä ilmatorjunta- ja vihollisen lentokoneet on tuhottu. Hirveä vittu ison pommilastin kanssa. Ja saakelin koko vuori menisi niinku, ihan niinku maan tasalle sitten. Että niinku, en mä tiedä mikä tää logiikka tässä. Se selitetään siinä, että emme voi käyttää F-35 hävittäjiä, uuden sukupolven hävittäjiä, koska siellä käytetään, tässä on joku GPS niin kuin jamming päällä täällä, että miten mistä lähtee, että eikö niillä koneilla ei voi lentää, jos joku on estänyt GPS-kartan käytön, en mä tiedä, mutta ehkä vähän taas niin kuin turha tämmöisestä elokuvasta etsiä sitä realismia, koska sitä ei todellakaan tässäkään tapauksessa kauheasti ole saatavilla, eikä tarvikaan, tämä on elokuvaa vain. Sitten ne menee siellä, se kouluttautuu siellä ja sitten siellä tulee myös kuvioihin vanha muija Penny, joka oli amiraalin tytär, mihin itse asiassa viitattiin tässä ykkösessä. Mä ajattelin, olikohan se sama? Joo, kyllä se oli Penny. Eli sitähän näyttelee niin upea MILF Jennifer Connelly sitten, joka pitää semmoista baaria. Ja siellä sitten Tom Cruise törmää hänen uudestaan ja sitten kyselee vähän treffeille, sitten tässä tulee vähän tämmöistä romanssin tynkää sitten. Siinä, missä se oli ihan oleellinen, tämä Kelly McGillis siellä ekassa filmissä, niin tässä toi ehkä Jennifer Connelly ei välttämättä ehkä ole niin oleellinen tässä, mutta kuitenkin I don't mind. Tämä on ihan, niillä on mukavaa kemiaa Tom Cruisella ja Jennifer Connellyllä siinä kyllä, kautta linjan ja niin se on hyvän näköinen kyllä. Hyvän näköinen muija vielä tänäkin päivänä. Jotenkin hassu ajatella siis silleen, että niin ne on melkein samoihin aikoihin niistä on tullut sellainen
niin kuin elokuvatähtiä sitten Tom Cruisesta ja Jennifer Connellystä sitten. Se itse tehtävä alkaa sitten siellä lopussa ja totta kai muutaman käänteen jälkeen sitten Tom Cruise on sitten tietysti itse mukana täällä tehtävässä ja no siinä en nyt vitti kauheasti spoilata sitten, mutta täytyy sanoa, että viimeinen puoli tuntia tässä onkin sitten melkoista toimintatykitystä, että siinä missä tämä on periaatteessa tämä ensimmäinen keskittyy tähän enemmän tähän kaveruuteen ja sitten tähän niin kuin, miksi sanoisin niin kuin, hyvin, tämä sotiminen tässä on, ensimmäisessä on aika siellä niin taka-alalla. Tässä sotiminen on ehkä vähän enemmän etualalla. Ja viimeinen tämä justiin puoli tuntia, niin se muuttuu vähän niin kuin enemmän tästä Rambo- tai Commando-henkiseksi, mikä mun mielestä ei ollut ollenkaan huono asia. Siis niin kuin, tämä ei ole realistinen elokuva ja tämä on viihdyttävä elokuva siis sinänsä, että se loppu vedetään aika lailla niin kuin överiksi, hyvällä tavalla överiksi ja hyvällä tavalla niin kuin jeesiksi kyllä. Mä tykkäsin kovasti siitä lopustakin. Koko elokuvasta tykkään tosi paljon. Mä annoin silloin kesällä tälle, mä annoin 5/5, 10/10. En mä nyt enää niin paljon anna tälle, että tää oli odotettavissa. Se oli se ensi fiilis, tiiäksä, kun sä elokuvateatterista, että sä oot silloin, nyt oli hyvä. Mutta nyt kun sen uudestaan katsoi, niin siis kyllä tää on kautta linjan, on tosi viihdyttävä elokuva. Ja muutamat asiat ehkä sieltä pisti nyt enemmän silmää. Esimerkiksi mä en nyt tästä yhtään puhunutkaan, mutta tää yksi näistä tyypeistä, joka on siellä koulutuksessa, on tämän Goosen ykkösosasta, niin Goosen poika. Ja sitten se oli hirveän niin kuin vihainen siitä vielä, kun Maverick sitten oli vetänyt sen paperit sieltä jostain pois, kun se halusi suojella. Tämä on vähän tämmöistä tarpeetonta draamaa. Kyllä mä ymmärrän jo, miksi se pitää olla tässä, että tästä tulee niin kuin, siis semmoinen niin kuin, mielenkiintoisempi juoneltaan, mutta vähän tommoinen ehkä, toi aspekti vähän rasitti siinä, että siinä on vähän liian kliseinen semmoinen, niin kuin huonolla tavalla kliseinen homma. Ja sitten toinen, mikä tässä, jos vertaa ykköseen, nyt kun mä katoin ihan peräkanaa, ykkösessä se on paljon niin kuin semmoinen hurmaavampi elokuva siinä mielessä, että se on niin kuin paljon enemmän semmoinen 80-lukulainen. Totta kai se on tehty 80-luvulla, mutta ne musiikit, se kuvaustyyli, hiustyylit, kaikki, niin siis mä mieluummin katselen tämän ykkösen, koska niin kuin, se on, no vaikka mä sanon, että tämä ei ole niin kauhean nostalginen filmi, mutta siis se itse aikakausi, mitä se kuvaa, niin se on paljon nostalgisempi. Tässä ei ole mitään näitä hyviä musiikkia. Pois lukien siis Danger Zone soi siinä alussa, ja sitten myös toi Top Gun Theme, nekin se, kummakin näistä soi tässä alussa. Se on itse asiassa alku on aika lailla yksi yhteen, että se kuvataan siellä niin kuin lentotukialuksen kannalla näitä aamutoimintoja siellä, mitä ne porukka tekee siellä, niin se oli niinku vähän yksi yhteen tämä kohtaus tässä. Ja lisäksi tässä oli myös tämmöinen beach ball tai rantasporttikohtaus, missä nähdään sitten paljon komeita kundeja ja söpöjä muijia sitten siellä pelaamassa tätä peliä. Ja sitten se, mikä kans pisti silmään se, että mä veikkaan, että voisikohan niillä olla, että on US Navy sanonut, että okei, te ette saa kuvauslupaa tälle elokuvalle, että jos ette te muuta sitä, että siinä niin kuin treeni, mä veikkaan, että toi tarina on alun perin mennyt sillä lailla, että siinä kesken koulutuksen joku niistä kuolee, niistä koulutettavista, ja sen takia Tom Cruise joutuu niin kuin tulemaan mukaan siihen tehtävälle, mutta nyt se oli tässä tehty siltä, että ne joutui sairaalaan. Ja sitten Tom Cruise saa vähän semmoisen taas semmoinen downerin siinä, eikä halua enää olla tässä tekemisessä. Mutta sitten se taas menee puikkoihin takaisin ja onkin vittu kaikkein paras sitten näin. Tämä tapahtuu siinä about keskivaiheella sillä. Mutta voisiko siinä olla joku vaatimus sitten sieltä armeijasta, että ei kukaan ei kuole näissä koulutuskohtaukset. Se voi loukkaantua, mutta kukaan ei saa kuolla siinä. Vähän tommosen ehkä pisti mieleen. Mutta plussana kuitenkin se lopun rymistelykohtaus, missä oli hienoa kuvastoa tällä ja siis niinku, erittäin epärealistisia kohtauksia näin, mutta aivan mahtavasti tehty. Siis tästä en vielä puhunutkaan, mutta siis tämä audiovisuaalinen puolikin on tässä niin aivan top notch. Vaikka ei ole niin hyvät musiikit, mutta siis tämä oli kuvattu 6K:na koko saakelin filmi. Ja osittain niin noilla saakelin IMAX 6K:na. Vittu, se on niin saakelin terävää kuvaa, kun vaan voi olla digitaalisesti kuvattu niin 6K. Ja siis kun tämä on tehty niin sitä silmällä pitää, että tämä on oikeasti digitaalinen elokuva. Tämä on niin suunniteltu niin nimenomaan 4K-julkaisua varten ja suunniteltu IMAX-teattereita varten, niin siinä kyllä täytyy sanoa, että herra jestas mikä kuvanlaatu, mennään siihen kohta, mutta siis puhutaan ensin tästä itse elokuvasta, eli nämä lentokohtaukset on todellakin kirjaimellisesti henkeä salpaavia, siis
perkele. Ne on pistänyt oikeisiin hävittäjiin, on pistänyt nämä digitaaliset kamerat, milloin mihinkin teksää siivelle kiinni, ja siellä näyttelijät niin kuin itse lentää niissä, tai on ainakin siellä niin kuin ilmassa, ja siis se välittyy niin hienosti katsomaan kyllä, että nämä on niin kuin upeita kohtauksia, ei nyt ehkä samanlaista niin kuin, semmoista niin kuin mahanpohjasta ottamista fiilistä saanut niin kuin elokuvateatterissa, mutta niin kuin, kyllä se välittyy vieläkin tähän. Ja se äänisuunnittelu, siis niin kuin, helvetisäntä, jos tässä jytisi, niin tässä vasta jytisee. Meinaan ne niin kuin, tiedätkö, koneet lähtee, se on niin kuin heti ekassa kohtaa, se on matala, iso pamaus niin kuin siinä, kun ne lentää sitä kannalta, ne jumalan kautta. Siinä, tässä on niin kuin monikanava ääni, ja se kun siis ihan joka kohtauksessa, missä niinku vähänkin on liikettä ja tällainen, niin Dolby Atmos ääni tässä, niin vittu, se kyllä rokkaa. Itse asiassa taitaa olla kyllä niin kuin parhaimpia ääniraitoja, mitä on ikinä kuullut tämän tyylisen elokuvassa kyllä. Niin kuin. Se on erittäin dynaaminen ja tarvittaessa erittäin luja, mutta myös tarvittaessa erittäin hiljainen sitten. Että niin kuin täydellinen äänidesign kyllä mun mielestä. Mutta mennään sitten tähän itse julkaisuun, eli tässä on tosiaankin, otetaan tää J-Card Boys vai O-Card, mikä tää nyt on, tää on ihan tyhmiä nää tämmöset saakeli. Vittu kun näissä voisi olla semmonen slipcoveri, niin se olisi, mitä Amerikassa tehdään, niin se olisi kyllä niinku paljon hienompi ratkaisu kyllä, mutta otetaan tää pois. Noniin, eli meillä on tässä tämmönen tosi tyylikäs Steelbook, eli siellä on takakannessa tomppaa ja etukannassa tomppaa. Näitä oli muistaakseni 2 eri variaatioa näitä Steelbookia ihan Suomessakin myytävissä. Sitten katsotaan sisälle. Meillä on tämmönen tomppa kaahaa siellä sitten. Lentokoneen kanssa kilpaa on toi sisäkuva ja tässä vielä toi takakansi. Tää lienee ehkä niin kuin tällä hetkellä parhaimman näköinen 4K-levy, mitä mä oon nähnyt kyllä. Niin nyt näin nopeasti ajateltuna, niin siis mun mielestä edellistä titteliä piti toi Joker, joka on sekin myös 6K:na kuvattu elokuva, mutta tää oli kuvattu 6K:na ja IMAXina. Oliko Jokeria kuvattu IMAXina? Ei varmaankaan. Mutta se muuten tarkoittaa sitä, että kun se on IMAXina, niin välillä tää kuvasuhde vaihtelee, tiedätkö, että se on välillä niin kuin 1,85. Ja välillä se on siis niin kuin 2,40, eli muistaakseni eka kerta kun mä näitä noin kävin, niin oli tuossa Batman Dark Knightissa. Mä olin se, mitä vitun paskaa tää on, että miksi tää muuttuu tällä, ja sitten myöhemmin tajusin, että mitä vittua, no okei, se on imaksi. Mutta se on sen merkki, että ne on silloin niin kuin kuvattu niin kuin, miten sen sanoo, että se täyttää enemmän sitä kangasta, niin kuin se, jotenkin sillä. Mutta tässä ei ole yksinkertaisesti yhtään mitään vikaa tässä kuvassa, siis se näyttää erittäin luonnolliselta, jokainen otos on erittäin luonnollisen näköinen, eli erittäin skarvikuva kyllä, niin kuin siis kaikki hiusin, kaikki ihon kasvojen pienetkin uurteet, kattokaa vaikka niin kuin Ed Harrisin kasvoja siinä heti alussa, niin jumalan kautta, siinä on helvetisti yksityiskohtia, ja sitten nämä lentokohtaukset, niin kuin, missä nämä tulee oikein oikeuksilla, se, että sä näet ihan selvästi, että siinä on oikeasti se näyttelijä, vaikka se onkin se visiiri sen naamassa, niin ne on ihan oikeasti mennyt lentämään sinne, että Tom Cruise on päässyt toteuttamaan tämän haaveensa sitten, että tämä niin pääsee kunnolla lentelemään näillä koneilla. Ei ole ilmeisesti saanut kyllä F-35 käyttöön, koska se olisi saattanut ehkä olla vähän liian kalliita ja täynnä vielä semmoisia teknisiä yksityiskohtia, mitä varmaan Yhdysvaltain laivasto ei halua kenenkään ehkä elokuvasta bongaa vaan sitten, joo. Siis ei maada mitään muuta, 5/5, 6/5, niin kuin, siis tästä ei enää niin kuin, mä sanoisin, että tästä ei enää niin kuin 4K Ultra HD:n kuva voi parantua kyllä, että siis se on it is what it is, että siis siinä se on niin kuin to the maximum, että jos ei se sun mielestä näytä hyvältä, niin mä sanon, että sulla on varmaan ehkä laitteessa joku vika sitten, että näin. Ja siis niin kuin subwooferi murisee kyllä niin kuin ihan niin kuin satana kuin tuomion päivän pasuuna helvetistä, että siis tää on koko ajan niin kuin tätä osastoa, että niin kuin vispasin nakkia kyllä kun katselin tätä, että niin kuin äänestä 5/5 ja kuvasta myös 5/5, siitä ei pääse helvetti yhtään mihinkään. Mutta sitten ehkä extra-osastolla tässä nyt ei kauheasti juhlita oikeasti, kun nämä kaikki on vähän semmosia, tiiäksä, vähän tommosia niinku puffin tyylisiä extroja, tiiäksä, semmosia, mitä on käytetty tää elokuvan markkinoinnissa, että niinku julkaistaan tää extra ja tämmösiä. En tiedä oliko näin, mutta niinku tuntuu vähän siltä, että niin kuin mä sanon, että
kun nämä ekstrat on tehty, tämä dokumentti varsinkin, tämä Danger Zone, se mikä on 2,5 tuntia, niin silloin elettiin sitä DVD-ekstrojen kultaista aikaa, mutta nyt nämä tuntuu ehkä vähän semmoiselta, että niiden on pakko jotain tehdä, tiiäksä, että ne voi sanoa, että tässä on ekstroja. Eli tässä oli semmoinen kuin Cleared for Takeoff, Breaking New Ground, Filming Top Gun Maverick, Love Letter to Aviation, Forging the Dark Star, Masterclass with Tom Cruise, Cannes Film Festival, ja sitten 2 musiikkivideo, Hold My Hand, I Ain't Worried, Lady Gagalta. Niin kuin. No ei ne ole nyt huonoja biisejä ollut, mutta vähän semmosia, että no, ehkä mä oon niin kalkkis, niin mä en oikein tuosta nykymusiikista niin kauheasti perusta. Mutta siis nämä dokumentit oli vähän semmoista niin kuin justi, että siinä kehutaan Tom Cruise. Se aina huvittaa näissä, kun siis Tom Cruisea kehutaan tosi paljon. Mutta ehkä syystäkin. Se mies tekee helvetin kovaa duunia ja niin kuin tarjoaa hyviä duunipaikkoja niin kuin osaaville tyypeille, mutta vähän jotenkin se naurattaa, varsinkin Mission Impossible niissä leffoissa, se on aina, joo Tom Cruise, vittu se on mahtavaa ja se tekee niin paljon kaikkea näin. Kyllä se on ymmärretty jo, Tom Cruise on mahtava, rakastamme Tomppaa kyllä. Mutta siis nämä 2 dokumenttia, nämä 2 ensimmäistä dokumenttia, Cleared for Takeoff ja Breaking New Ground, on justiin vähän tämmöistä niin kuin perseisen pussailua tässä. Ja sitten Letter for Aviation kertoo tästä, kuinka Tom Cruise on sitten niin kuin hullaantunut tähän lentelyyn ja näytetään kaikkea pätkää, kun se lennättää Jennifer Connellia ja tällä. Sitten Forging the Dark Star oli minidokumentti tästä, että ne rakensi ihan oikea firma, mikä rakentelee näitä tämmöisiä testikoneita, niin ne oli rakentanut tätä filmiä varten tämän Dark Star. Mä en nyt oikein usko, että se niin kuin lensi oikeasti, mutta ne oli varmaan rakentanut sen, niin kuin sen kuoren siinä, että miltä näyttää. En tiedä, mutta se kertoo siitä. Sitten oli tämä Masterclass with Tom Cruise Cannes Film Festival, että se oli siinä niin kuin yleisön edessä pitkä paneelikeskustelu, haastattelu. Sitä en itse asiassa katsellut, kun kello alkoi olla jo niin paljon. Ja siis mitään kommenttiraitaa tässä ei tainnut myöskään olla kyllä sit, mikä on vähän kummallista, mutta en tiedä miksi näin. Mutta mä annan ehkä ekstroista, mä annan 3/5, että kiva, että siellä jotain oli, mutta niin kuin, aika semmoista turhan päivästä kyllä. Mutta siis audiovisuaalisesti video 5/5, ääni 5/5, pakkaus aika hyvä, no annetaan siitä 4/5. Extroista 3/5, mutta voidaan suositella kyllä, että ilman muuta, että jos olet Top Gun ensimmäisen ystävä, niin tämä ainakin kerran kannattaa katsella. Äläkä katso sitä mistään suoratoistosta, vaan jos nyt tulee vastaan, niin homma joko tämä 4K Ultra HD tai Blu-raykin, niin pääset sillä sitten asiaan. Ja hei, tuli vielä mieleen tässä ihan lopussa, kun näitä Top Guneita pistän purkkiin, niin se piti mainita, että kaikki ekstrat tällä levyllä, tässä julkaisussa oli myös suomeksi tekstitetty, kuin myös tässä ykkösen julkaisussa. Eli siitä kyllä niin on ylimääräistä plussaa kyllä. Se on aina lämmittää sydäntä, kun on omalla kielellä ekstrat tekstitetty. Mutta tässä onkin sitten kaikki tältä kertaa. Kiitoksia todella paljon, että jaksoit katsella tänne asti. Ja nyt minä toivotan sille oikein hyvää päivän jatkoa. Se on moro ja seuraaviin kuviin sitten. Jehee! Di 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 di.